Hyvää huomenta. Pääosin Suomessa kuvattu elokuva Better Than Andy kertoo suomalaisen taiteilijan Tero Himangan kuvitteellisen tarinan. He's an introvert, he lives in his own world, and I think it's safe to call him a lonely hero. Näin. Himanka on taiteilijana ilmiömäinen. Tapettua nautaa ja sitten värjätty mustaksi. Ottaa tässä pullon viiniä tai 2 tai 3 ja tässä on sitten laskea puoliseisokissa. Conceptual arts is all about the explanation because the work of art itself is not important at all. Kerta kaikkiaan. Mukavuus 2001. And if there's anybody in Finland at the present moment who has what it takes to do exactly that, it's Tero Himanka. Näin siis kuvitteellinen taiteilija Tero Himanka. Elokuvan Better Than Andy 2 tähteä. Mikko Vartiainen ja Roman Schatz ovat täällä. Hyvää huomenta ja tervetuloa. Huomenta. Heti alkuun on pakko sanoa, että onnittelut noista hiuksista, mitä tuossa. Se on semmoinen sekoitus Andy Warholia ja sitten 7 veljeksen hahmoja. Eikö se toimi ihan hyvin? Kyllä, se on sellainen oikein suomalainen tukka. Mutta jos lähdetään siitä, että miten tämä elokuva on syntynyt ja kuka tämän idean takana on, niin kerrottako siitä vähän? Idean takana on amerikkalaisen syntyneen ohjaaja T. Rix, joka halusi tehdä Suomesta oman näkemyksensä. Hän on siis USA-lainen isä ja suomalainen äiti. Ja, Tero Himangan taiteilijahahmo taas on niin kuin se tulee jo vuosien takaa tämmöisestä teatteriesityksestä, mitä mä oon tehnyt. Ja sitten mä kerran esittäydyin Tero Himankana ja sanoin, että tämä on nyt suomalaisuutta. Että tätä se mun mielestä on ja hän ihastui siihen ja päätettiin tehdä sitä elokuvaa. Niin elokuvan alaotsikko on The Crazy Finnish Here. Onko suomalaisuuteen aina yhdistettävä myös tämä tietty hulluus? En mä nyt tiedä aina, mutta yhä useammin. Jos miettii, millä tavalla Suomi on tullut tutuksi ulkomailla viimeisten 20 vuoden aikana, niin siinä on ollut Leningrad Cowboys, ilmakitarointi, sitten nämä hullut urheilulajit, akankanto ja pesässä istuminen. Kesäpilkkiminen. Kesäpilkkiminen, joka on todella nastaa. Ja sitten on ollut lordi. Ja jos joku kuulee Finland ulkomailla, niin se odottaa automaattisesti ja jotain vähän tuommoista vinksahtaneempaa. Onko se hyvä asia? Mun mielestä on. Kyllä se on ulkomaalaisten mielestäkin on, että Suomesta ei odoteta enää mitään semmoista niin kuin tavanomasta. Ja... Joo. Meiltä saksalaisilta halutaan vain autoja ja teknisiä vempaimia. Ja säästäväisyyttä. Ja... Sellaista, joo. Onko se vähän tylsää sun mielestä? On. Siksi mä viihdyn täällä, kun täällä on niin paljon hulluja. Niin, täällä voi ainakin sitten leikkiä hullua muiden joukossa. Selitys on ehkä siinä, että kun tää on aika vihamielinen ilmasto ja vähän syrjäinen paikka, niin pakkohan täällä on jollain rankalla tavalla pitää hauskaa. Suomalaiset osaa. Luuletko, että Tero Himangan hahmo välittyy ulkomaalaisille? Tuossa ainakin palautteen perusteella. Niin Millaista on tullut? Palaute on hämmentynyttä. Siis kyllä tommonen niin kuin suomalainen mentaliteetti, ja siis mähän puhun elokuvassa suomea, ja se on tekstitetty englanniksi. Et siinä ei edes lähdetä niin kuin värittämään sitä englanniksi, niin varsinkin suomen kieli on äärimmäisen hauska yhdistelmä, ja sitten tommosen hulluun hahmoon. Niin, muun muassa tässä, jossa niin kuin... Siis... Sä olet menossa tekemään performanssia Senaatin torille. Yleisö saa nyt heitellä näitä, näitä silakoita minun päälleni. Ja ihmiset voi heitellä silakoita sun päälle. Saattaa olla aikamoista hulinaa ja huisketta. Mä oon itse asiassa jonkinlaisen tämmöisen nykytaideteoksen jossain joskus nähnyt, että vähän vastaavanlaisen. Mutta lopputulos on tässä vähän erilainen. Siihen paremmin. Kampelat? Nythän paljon puhutaan siitä, että on erilaisia Suomi-brändityöryhmiä ja niin kuin Suomi-kuvaa viedään isosti maailmalle, niin mitenhän tämmöinen elokuva siihen istuu? Niin, kaikkein parasta olisi vissiin, että sitä ei ollenkaan vietäisi sinne maailmalle. Suomi-kuvaa. Niin. Mitä mieltä sinä oot, koska... Jos nyt miettii, että maailmahan on aika turvaton paikka, että on kaikenlaisia kriisiä ja sotia ja konflikteja. Ja Suomi on historian saatossa aina pärjännyt hyvin sillä menetelmällä, että se on ollut piilossa.
Kukaan ei tiennyt Suomesta mitään, ei edes sitä, missä se sijaitsee. Kukaan ei ymmärrä tätä kieltä. Ja se on ollut Suomen yksi vahvuus. Ja mun mielestä pitää kiinni siitä, että tehdään Suomesta salaisuus. Minkä takia pitäisi viedä Suomi ulkomaille? Parempi, jos ne ei tiedä meistä mitään tai teistä. Tämä oli tavallaan tämmöinen vahinko nyt, että pääsi käymään näin, että vuotamaan pieni tieto maailmalla. Ja sitten yksi toinen juttu, että kun tämä mitä ne meistä ajattelee ulkomailla, hysteria menee taas liian pitkälle mun mielestä. Kuinka paljon Saksassa, onko siellä tätä kansantautia, että miten saksalaiset, ajatteleeko he jatkuvasti, että mitä meistä ajatellaan muualla? Siinä on sellainen ero, että me saksalaiset tiedämme tasan tarkkaan, mitä muut meistä ajattelevat edelleen 60 vuoden jälkeen. Niin, teillä on se taakka kannettavana. Joo. Mutta toi oli äsken, kun Roman puhui tuossa, niin hän sanoi, että mitä ne meistä ajattelee, ja sitten korjasit, että teistä. Eli sulla on vähän tällainen kaksoisrooli, että olet vähän niin kuin tässäkin, sulta kysytään, niin kuin, että kun olet tullut tänne, mutta silti sä oot ollut täällä jo niin kauan, että sinähän oot yksi meistä. Mä oon asunut puolet elämästäni, tähänastisesta elämästäni Suomessa. Ja mä oon sitten niin kuin about puoliksi suomettunut, mutta mä en vaan tiedä, että kulkeeko raja näin, onko se alapuoli, yläpuoli vai meneekö se näin. Vaihteleeko se tilanteen mukaan? Skitsofrenia vaihtelee vähän tilanteen mukaan. Sitä mun piti kysyä, että pitääkö nyt joka kerta, kun tekee jotain, miettiä, että millainen Suomi-kuvahan tästäkin nyt sitten välittyy ulkomaille? Ainakin se on todella hauskaa ajatella se niin päin. Niin, mutta tässähän on, niin kuin, mitä ymmärsin, niin tässä halutaan antaa vähän semmoinen rento, humoristinen kuva Suomesta. Että se on tehtykin pilkesilmäkulmassa ja ohjaaja, kuten sanoit, niin hänellähän on insight-tietoa, kun hän on puoliksi suomalainen. Joo, siis ulkolaiset katsoo suomalaisuutta ihan eri tavalla, totta kai, eri vinkkelistä kuin me. Että sieltä tulee ihan mielenkiintoisia. Mutta siis kyllähän on sama linja kuin Dudsonin meiningit, että ei niin kuin Suomesta kannatakaan mitään kauhean tervejärkistä viedä ulkomaille. Tämä on niin kuin äly-Dudson pläjäys. Ja se on sikäli hyvä, että Mikko ei loukkaantunut kertaakaan. Ne performanssit on huomattavasti turvallisempia tehdä. Että silakat ei satu niin paljon kuin esimerkiksi niin kuin riippuminen lihakoukusta tai joku vastaava. Ajattele, jos lohella heittäisi. Se sattuu paljon enemmän. Siis pakastetulla. Pakastetulla lohella, aivan. Miten kuvauksiin suhtauduttiin, niin kuin miten esimerkiksi kadulla kävelijät, miten ne suhtautuu tähän ensinnäkin Aasun hiuksiin, joka on niin kuin ehkä elokuvan parasta antia, ja sitten näihin käsittämättömiin performansseihin? No siis suomalaisten kanssa on helppo tehdä työtä, varsinkin niin kuin elokuvissa, koska kukaan ei katso kameraan, kukaan ei katso sua silmiin, kukaan ei tule häiritsemään sua. Kaikki pysyttelee 30 metrin säteellä, kun ne näkee, että tuo kuvataan jotain. Se on muuten totta. Niin se on tosi helppoa. Saksassa olisi ollut koululuokkia siellä. Ei tarvitse mennä, kun tekee galluppia tonne ja näyttää mikrofonia, niin ihmiset juoksee. Joo. No. Oliko tämä sulle vaikeaa silloin, kun tulit tänne, että otetaan tämä tämmöinen vähän niin kuin etäisyys ylipäänsä? Päinvastoin. Se oli nautinto, koska mähän tulin tänne Länsi-Berliinistä, jossa asuu about saman verran ihmisiä Berliinissä kuin koko Suomessa. Ja siellä pitää koko ajan tapella omasta tilastaan. Niin kuin kaikki pitää jakaa, kaikista pitää tapella. Ja Suomessa oli niin ihanan hiljaa ja vapaata ja ihmiset jätti mua rauhan. Kukaan ei kysynyt mitään tyhmää. Suomessa pystyy astumaan esimerkiksi johonkin kauppaan ilman, että joku rupeaa heti palvelemaan. Se on ihanaa, että täällä kunnioitetaan ihmisten yksityisyyttä. No. Kiitos Mikko ja kiitos Roman vierailusta. Kiitoksia. Ja siis Better Than Andy levittää humoristista Suomi-kuvaa maailmalle. Puolen uutisten ja makujaosuuden jälkeen studion saapuu Meiju Suvas.